tervetuloa uuden videon pariin. Tuli just treenaamasta. Täällä on ihan sairaan lämmin, ihana päivä ja luojan kiitos meillä tänään molemmat lapset meni hoitoon. Ollaan siis oltu kohta 3 viikkoa silleen vuorotellen kipeänä ja sairaalassa kautta lastenlääkärissä käyty 4 vai 5 kertaa, niin nyt oli jo silleen henkinen ja kyllä fyysinenkin kapasiteetti aika kortilla. Niin on iloinen siitä, että tänään tälleen kivasti perjantaina sit alkoi meidän arki, mutta se ei haittaa ja hyvä fiilis ja kyllä sitä taas arvostaa terveyttä, kun on vihdoin ja viimein kaikki terveenä. Nyt vaan sormet ja varpaat ristiin, ettei kohtaa sit joku perus WhatsApp-pöpö sitten seuraavaksi, mutta ei mitään. Ihan aurinkoista päivää ja tervetuloa seuraa viikonloppuvlogia. Tulin suoraan salilta lounaalle. Ottelen vielä ystävää saapuvaksi. Oliks kiva päivä? No niin. Wow, isi on siivonnut. Ylhäällä kuuluu vielä imuroinnin ääntä. Ja myös terassi on siivottu. Aika ihanaa. Rapit, mä tahali. Oi. Varovasti. Mennään varovasti. Tultiin katsoa tähän meidän urbanisaation sisäpihalle, että olisiko toi uima-allas laitettu jo kevät ja kesäkuntoon, mutta ei kyllä ollut ihan vihreätä vettä ja ihan hirveässä kunnossa. Mutta toivottavasti pian, koska toi on tosi kiva toi allasalue ja lapset kyllä odottaa kovasti, että pääsee uimaan. Mut onhan se vesi vielä ihan super kylmää. Aika pitkäänkin, mutta ihanaa. Täällä tarkenee olla ihan tälleen teepaita topilla. 2, Niin. 3, 4, 5. Niin jo, monta kotilaa. Ja tuolla 1, 6, 7. 7 kotiloa. Näetkö, että one more? More. Näen. One more. Ja siis täällä on tämmönen ihan mini gymi. Mutta eikä tästä ikkunasta nyt voi vaan mennä sisään. Koska meillä ei ole avainta tuohon oveen. Mut joo, siinä vois vähän tehdä prässiä ja polkea pyörää ja tämmönen monitoimitaljakin löytyy. Please, voidaanko ottaa kaikki kisa? Vähän läpillä vaan. Se on. Kuitenkin niitä on skintynyt. Äiti, kato, mä olin ihan tälleen. Tosi hienosti. Ui, hyvä torjunta. Nyt oli tosi hyvä. Isiltä tuli kova vetokin. Pitää olla super fast. Hyvä! Oi, meni läpi. Aha. Ei me yrittänyt mennä maalin toppaan. Maalin tolppaa. Noin. Niin. Just noin. Ja kiertää. Hyvä. Taitava. Ui! Huhhuh. Nyt on iltaruoka syöty, käyty ulkoilemassa. Ollut kiva päivä. Pelattu jääkiekkopeliä ja nyt kello on jotain 5:30 tyylisesti. Samuli menee kyllä vielä illalla nytten salille treenaamaan. Tuo jääkiekko on kyllä nyt jotenkin alkanut kiinnostaa Leonia paljon enemmän. Ja veikkaan, että isona syynä siihen on ollut kummisetä Juppe ja maalivahtijutut, koska hän seuraa täältä Espanjastakin pelejä just ja on jotenkin haluaa aina leikkiä Juppea ja olla veskari. Niin on ollut kiva nyt huomata silleen, että hän on enemmän kiinnostunut just tuossa luistelusta. Ollaan yritettykin sitä tukea ja käydä luistelemaan täällä. Mutta täällä se ei ole ihan niin helppoa mitä Suomessa, koska ei ole jäähalleja joka paikassa. Saati sit mitään ulkojäitä. Mutta Benalmadenassa on jäähalli. Niin ollaan siellä käyty useampaan kertaan. Ja haluttaisiin etenkin, että se lapsi oppii luistelutaidon, koska se ei ole täällä itsestäänselvyys ja silleen mulla luistelutausta, Samulilla jääkiekkotausta, niin
olishan se nyt oltu, jos meidän lapsi ei osaisi luistella. Ja nyt varsinkin, kun hänellä on se oma into, niin on tosi paljon helpompi mun mielestä niin kuin opettaa sitä luistelua. Mutta nyt on selkeästi niin kuin uusi vaihe ja hän kyselee myös, että milloin mä pääsen jääkiekkokouluun. Niin se on tietty harmi, koska täällä ei ole sellaista mahdollisuutta. Ja Suomessa tyyli joka ikisellä paikkakunnalla on mahdollista mennä luistelukouluun tai kiekkokouluun. Niin se on ainakin yksi miinuspuoli Espanjan asumisessa. Mutta toki onhan täällä muita harrastusmahdollisuuksia sitten. Mutta aika monet, esimerkiksi joku padelikin, mitä mietittiin, niin alkaa niin kuin padel-harrastusryhmät vasta 5-vuotiaille täällä. Toki voi olla muissa kaupungeissa eri. Ei olla sit sinne vielä laitettu. Ja hän on kyllä myös tosi kiinnostunut musiikista, tykkää soittaa hirveästi pianoa, kitaraa, kuunnella musiikkia, katsoa musiikkiesityksiä. Niin se olisi myös yksi vaihtoehto harrastukselle, koska nyt selkeästi tälleen 4,5-vuotiaana, syksyllä nyt täyttää 5, niin on oikeasti ihan erilainen kyvykkyys mun mielestä harrastaakin jotain. Ja myös se, että hän itse haluaa ja kertoo niitä kiinnostuksen kohteita. Mun mielestä nyt voisi pikkuhiljaa olla hyvä aika laittaa semmoiseen ekaan kunnon harrastukseen. Ja kyllä me Suomessa käytiin semmoisessa perhejumpassa silloin. Mitähän Leon olisi silloin ollut? Varmaan joku 2-vuotias, 3-vuotias. Joo, se taisi olla 3-vuotiaille. Se oli kyllä tosi kiva, koska oppi silleen kuuntelemaan ohjeita, miten ryhmässä käyttäydytään. Perustaitoja, karhunkävelyä, tasapainoa, kiipeämistä, hyppimistä, kaikenlaista niin kuin ilmaisua myös. Se on ollut Ovan järjestämä semmoinen perhe taaperojumppa, niin se oli kyllä kiva. Mut joo, semmosia niinku lasten harrastusaiheisia juttuja tuli mieleen tossa, kun pelattiin kotilätkää noilla sählyvehkeillä. Kylpyaika. Ja just siitä musiikista puheen ollen. Katsokaa tätä. Femma. Tohon. Upeesti. Kato tätä. No katon. Wow. Mulla tulee ihan melkein tippalinssi. Nyt on kitara. Seuraavat. Mut siis joo, hän rakastaa Sing-elokuvaa, Sing 2, missä on just se gorilla. Mikä sen gorillan nimi on? Johnny. Niin Johnny soittaa ton Sky Full of Starsin pianolla. Ja sitten yksi väntäjä tuolla housui jotain. Niin se on halunnut opetella sen itse soittamaan pianolla ja nyt se on oppinut sen tosi hienosti, niin mä oon niin ylpeä. Ja hän on ite myös tosi ylpeä. Ja siis mä rakastan Coldplayta ja biisiä, niin ehkä senkin takia toi silleen kolahtaa mun sydämeen. Robin sanoo mama. Sanoo papa. Pupu päälle. Ja tässä maito. Äiti rakastaa sua. Hyvää yötä, Robin. Karhu? Ei. Mikä toi? Joo. Santa Claus. Yes! No niin, missä se oli se joulupukki? Siinä jo. Koivu! Koivu! Äiti sai pisteen. Yes. Nyt mä sain pari. Kantarelli! Älä lännätä mua. En lällätä. Äiti on vaan iloinen, kun äiti sai pisteen. Äiti jatkaa. Puolukka. Pilkki. Suihkuun. Palataan huomenna. Moi! Mennäänkö luistelemaan? Joo!
Oliko hyvät luistelut? Oli. Niin oli. Meni tosi hyvin jo sillä häkkyrällä, mutta vielä kun uskallat mennä ilmankin sitä, niin on aika hienosti kehittynyt. Eikä vaan, Leon? Niin. Joo. Nyt on jo kauhean nälkä. Me mennään käymään semmoisessa Nihaksen uudessa puistokokonaisuudessa. Ei ole käyty kertaakaan. Siellä on kaikkia skeittiparkkia, lastenpuistoja tai vesialueita, koirapuistoa. Niin mennään katsoa se. Mutta sitä ennen pysähytään Fugeen syömään. Ja ajateltiin, että lauantain kunniaksi mennään kuule Huukkiin. Suomalainen huukki löytyy myös Poikirolasta, niin ei ole käyty koskaan sielläkään. Niin mennään testaamaan myös se. Robin karkaa. Okei, näyttää tosi hyvältä. Täällä on lasten meatballs. Ja hei, merimaisemakin ja kaikkea. Ei huono, ei huono. Oli ihan tosi kiva paikka se puisto, eli iso suositus kaikki lapsiperheet silleen Malagasta Marbellaan ja siitäkin eteenpäin asustelevat tai lomailevat. Tuo oli siis Nihaksessa, niin lähellä Fugea. Niin tosi kiva paikka. Siellä niinku helposti pystyy viettämään ihan koko päivän, niin mekin oltiin siellä oikeasti tosi monta tuntia. Ja nyt silleen iltapuuhat, toimet. Tänään ehkä Samulikkaa olisi kiva pitää kuin leffa. Ilta ja syödä vaikka vähän karkkia ja sipsiä. Mulla on vähän semmonen herkku hammasta kolottaa. Sen mä unohdin sanoa, että iso kiitos oikeasti kaikista kommenteista edelliseen videoon liittyen. Lämmitti mun sydäntä kuulla se, että te oikeasti ootte siellä. Niin nyt mä tiedän, että mä en höpise ja kuvaile näitä juttuja oikeasti ihan yksikseni. Vaan oli silleen mukava vastaanotto ja siitä tulee itselle tosi lämmin fiilis. Uutta videota odotellessani katon vaikka mun vanhoja videoita sen aikaa. Kiitti hei, että katsoit tällaisen 2 päivän My Dayn viikonloppuvlogin ja me nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Moikka!